trumpetti, se on tää vähän terävä tämmönen liike noin. Ota kädet mukaan, kato nyt menee kädet näin. Katoppa mua, juokse käsillä. Joo, älä tee apuvommit liikkeitä, juokse vähän pehmeämmin. Joo. Aina kun menee tää toinen, jos tulee menee vasen polvi, niin oikea käsi menee alas kans näin. Se on niinku sinne terävä. Joo, pikkusen pehmeyttä vaan yläroppaa siihen. Taas niinku... Joo. Nyt pitää jalat ihan suoraan. Pitää panna ihan nilikat vetää suoraan niinku... Noin. Ja sit tota kädet vähän mukaan. Joo, tulee ihan hyvin. Nyt tulee ihan hyvin. Pikkusen vielä päkiellä tuosta enemmän. Täällä käytä kantapäätä ottaa maasta tässä. Muuten on hyvä. Joo. Sitten vaan rentoutta peliä. Eteenpäin meet vähän enemmän. No hyvä. Joo, käsi nippaa tänne, ota kädet mukaan. Onko muotuu vaan tänne päin? Näin, sitten vähän näin, kun silloin lähti ihan näin syöin. Sitten näin väkiä, kun tänne päin. Nää onko Antti ojassa. Hymyä huulee, niin menee hyvin. Ihan jee. No, mutta vaan päkiä, muuten on hyvä. Ja rentouta. No, kyllä vaan se. Joo. Alalla pomppi, mutta muuten ihan semmonen terävän biisi. Polvi vähän ylemmäs, kun tulee terävä viisi. Joo. Siinä on ihan hyvä. Tulee niinku terävä viisi. Kään käy näin. Tää on idea, tää on korre tai juoksi. Korre näytetään. Juoksi on semmoista alakuperiöstä, joka ei juoksi. Eli kaikki nää korre näytöliikkeet tehdään juoksi tekniikan opettajista. Joo. Käsillä vaan, ihan ok. Lantio eteen, joo.